opettajan roolin muutos ja, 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 samalla ehkä opettajan identiteetinkin muutos tietyllä tavalla, että mun mielestä tämä digitalisaatio ja yhteiskunnan kehittyminen muutenkin niin, ja työelämän kehittyminen niin edellyttää, että opettaja ei ole enää se perinteinen tiedonjakaja ja, ja ikään kuin se opettajan rooli muuttuu entistä enemmän sen oppimisprosessin oppilaan oppimisprosessin ohjaajaksi. Ja, ja Tämä on iso muutos. Tämä koskee minusta opettajakoulutustakin meillä, että opettajakoulutuksessakin lähdetään, lähdetään siitä, että opettaja opettaa. Ja, ja, ja taata, nyt pitäisi niinku ajatella, että opettaja ohjaa oppimista.